Niin, minä vähän kerron tästä muumitarinasta, mikä jäi tiistaina viime viikon, tämän viikon tiistaina keski, kun häiritti minua. No, muumipeikko ja niskuneiti palasivat lomaltaan, lemmenlomalta. No, Nipsuhan oli hirveän kiukkuinen, että mitä täällä on tapahtunut ja mitä ja tätä. Ja hotelli menee konkurssiin ja muumipeikko, jossa hotelli ja hoitaja näin. No, sitten siihen tulee muumipappa ja poliisimestari ja nuuskamuikkunen. Niin, jatketaanpa siitä ihmettelemään, että mitä täällä tapahtuu. Taisi siinä olla hemulikin, jos minä oikein muistan. Mutta katsotaan, se jäi siihen kohta. Niin katsotaan, onko Nipsu yhtä kiukkuinen nytten kuin silloin tiistaina. Mä jo toivottavasti se on leppynyt. Tässä pitää nyt jotain tapahtua. Hotellibisnes on hotellibisnestä. Joo, Nipsu. Niin, mutta tuo sinun... Mutta kun muumipeikkojen niskuneet olivat lomalla. Lomalla. Hotellin pyörittämiseen tarvitaan rutkasti aikaa. Tiedän. Niin, ja entäs Tuuttikin syntymäpäivät, jotka piti olla viime viikon lauantaina? Muumipeikko meni ihan... Unohti he. Anna anteeksi, Nipsu. Minä korvaan tämän. Älä nyt ole pihainen. Koska minulla ja niskuneidilla on jäänyt niin vähän aikaa, kahden keskeistä aikaa. Kun sinun kanssasi pitää pyörittää hotellia, pitäähän minullakin olla lomaa joskus. No. Ymmärrän. Mutta voidaanko me sopia näistä lähdöistä? Kertoisit minulle joskus, kun sinä menet lomalle, että menee yksi kaksi yllättäen. Jos tulisi hirveä ryysi, niin kuka minua auttaisi? Nuuskamuikkunenkin lähtee jossain välissä etelään, niin kuka minua auttaa? Kuka tätä hotellia pyörittää? Ei kukka. No, olenhan minä ja mamma. Mutta tämän Tuutikin syntymäpäivän jutun sinä saat mennä kyllä pahoittelemaan Tuutikille ihan oikein. Emme ole vielä järjestäneet juhlia. Eihän sitä tarvitse pahoitella, Nipsu. No, minun mielestä pitää pahoitella. Eikä pidä. Muumipeikko voi mennä vaikka kertomaan se syntymäpäivä, milloin vietetään toiset sytät. Voi elämän kevät, pitääkö tässä nyt tehdä kaikki itse kuin tässä mihinkään? Ja poliisimestari, onko nämä... Valvontakamera-asiat hotellissa millä mallilla? Oletko sinä hankkinut valvontakameroita sinne? Pitäisi varmaan. Haisulin varalle kannattaisi. Niin minä ajattelin. Loistavaa, Nipsu. Tämä on henkeä salpaa. Sinä osaat, kun ryhdyt vain hommiin. Eikä tässä tapahtunut suurta pahempaa muutosta. Kaikki on hyvin ja hotellibisnes taas pyörii. Niin, jos pyörii myy. Mutta muumipeikko, sinä saat anteeksi. Mutta kunhan tästä lähdet, niin ilmoitat minulle, milloin lähdet ja sinun työaikasi, koska ne työajat on sellaisia. Että me joudumme olemaan hotellissa joka päivä, jos sinne tulee varauksia. Tai yksi, kaksi joku haluaa muumilaakson väestö tulla vaikka hotelliin, niin et sinä vois silloin jättää minua pulaan. Mutta onhan isä ja äiti auttamassa sinua, jos minä en vaikka pääse.
ja Nuuska Muikkunen auttaa ja poliisimestari auttaa ja onhan sinulla meitä, ketkä voivat auttaa sinua. Niin kai sitten. Hotellin pyörittäminen on rankkaa. Nipsu hei. Se ei ole sen rankempaa kuin... Kunhan sinä et vain anna alennuksia meille kaikille. Minä olen valmis maksamaan hotelliyöstä sen summan, mikä vain on. Jos on tarjoilu, on hyvä ja otetaan minun toiveet huomioon. Totta kai, me otamme mummipekon kanssa, kun meidän hotelli voi tulla ihan milloin, vaan ei sinun tarvitse siellä teltassa nukkua. Sä oot kuule sängyssä nukkua, Nuuska Muikkunen. Voi miten ihana nippu sinä olet. Oho. Kunhan vain mummipekko muistaa, että ei jakele ilmaisia hotelliöitä kaikille. Mehän menemme konkurssialta aika yksikön ja sitten jos sanakirje, että täällä on hotelli ilmainen, niin silloin sitä ryysistä. Nipsu hei. Sinun pitäisi mainostaa hotelliasi jotenkin. Eihän ihmiset osaa, eihän... Tänne turistit osaa tulla, jos ei mainosteta. Jossain lehdessä voisi tehdä mainoksessa ja medialle voisi mainostaa. Ja... Hei, me tarvitsemme muuten median paikalle, kun hotelli avautuu taas koronatauon jälkeen. Tuo oli hyvä uutinen, muumipappa. Voisitko sinä auttaa meitä? Niin missä? Saat kirjoittaa, kato, tehdä hotellin mainosjulisteita. Täh. Totta kai. Nuuska Muikkunen auttaa ja Pikkumyy auttaa tietenkin niiden mainosjulisteiden kiinnittämisessä ja tekemisessä. Ai jaha, no voi minä kyllä jäällä niitä ympäri muumilaakso, jos sinä haluat nyt. No niin, hyvä. Nythän tämä alkaa kukoistamaan. Minun ja muumipeikon hotellista tulee kuule avautuu uusi sivu meidän on. Nyt minä olen tyytyväinen, kun me saadaan vielä mainosta tähän. Ja jos on joku tuttu tai joku. Hei. Nyt minä kekkasin. Kenet me voidaan ottaa sinne? Älä sano sitä nimeä. Minä tiedän jo nyt, ketä sinä tarkoitat. Jenni täti tietenkin. No mistä arvasit? No sitä ei ollut kyllä vaikea arvata. Suostuisikohan Jenni-täti tulemaan meille yöksi? No, en tiedä. Hänellä on sitä mania niin paljon. Muumipappa, voisitko olla kilttiä kysästä häneltä? Minä en ole kyllä tätini kanssa kyllä missään väleissä, kun hänellä on sitä hemmetien rahaa. Niin, mutta kato, kun me tarvitsemme varmaan... Jenni-täti olisi hyvä sponsori. Mainos. Yksi ei yö hotellissa ja näin. Jos Jenni-täti haluaa sinne vaikka uima-alta tai allasosaston... Hei, nyt minä sen kekkasin. No mitä? Jenni-tätihän voisi rahoittaa allasosastoon ja spa-osastoon rahaa.
Täh. Niin. Naisille pitää olla kylpyhuone ja miehille baari. Paitsi hotellihuoneessa on baari, kaappi. Mitäs muuta? No, jotain viihtyisyyttä sinne tarvitaan. Muumimamma saa olla tuolla. Hei Nipsu, etkä sinä nyt palkkaa meitä sinun hotelliisi, koska meidän pitää olla myös muumitalossa. Kuka syöttää, kuka tekee meille ruuat, jos muumimamma härätyy sinun hotellikeittiössä? Niiskuneiti, sinä saat sitten ruveta pikkumyyn kanssa kokiksi, mutta etkö sinä keksisi ketään ulkopuolista? Ai kokki, ja kuka nyt tässä osaa paremmat ruuat tehdä kuin mamma? Se on kyllä totta. Hei, minä voin kysyä muumimammalta. Mamma varmana suostuu tähän. Tuskin äiti suostuu siihen. Minä vähän pikkasen epäilen, että tuskin suostuu. Eipä taida suostua. Eipä taida. No, hotellissa pitää tulla silti menestys. Arvoisat katsojat, minulla ja Muumipeikolla on asiaa. Minun ja Muumipeikon hotelli on aina avoinna kaikille, ketkä vain sinä haluat tulla. Tervetuloa viihtymään Nipsun ja Muumipeikon hotellissa. Niin mitäs muuta minä mainostaisin? Muumipeikko, onko sinulla mitään asiaa tänne kameralle? Eikö siinä Nipsu nyt ollut ne tärkeimmät asiat? Yksi yö on 20 euroa, kaksi yötä on 40 euroa ja no niin kai sitten, mutta niistä sitten tehdään sitten, kato, niin kaikki. Mutta tervetuloa minun ja Muumipeko hotelliin sitten joskus. Hei hei!